ensimmäinen askel on, että sun pitää tutustua niihin markkinoihin ja siihen sijoitusalueeseen. Eli sun pitää tehdä taustatutkimusta niistä alueista, johon sä oot kiinnostunut sijoittaa. Sun pitää etsiä tietoa niiden alueiden väestön kasvusta, palveluista, infrastruktuurista, mitä siellä alueella tapahtuu. Yksi hyvä paikka aloittaa tämä tutkiminen on kaikki paikalliset tilastot tai paikalliset lehdet. Nettisivut on tosi hyvä. Jokaisella kaupungilla ja kunnalla Suomessa on tosi hyvät nettisivut ja siellä on paljon tilastoja. Sä voit myöskin osallistua alueen tapahtumiin tai johonkin verkostoitumistilaisuuksiin esimerkiksi. Jos sä kaipaat syvempää ymmärrystä siitä, että miten näitä sijoitusalueita tutkitaan ja analysoidaan tehokkaasti, niin mun itsevarma asuntosijoittajavalmennuksesta tätä käydään tosi tarkkaan läpi. Asuntojen arvoon vaikuttaa monet tekijät ja alueen kehitys voi olla merkittävä syy sijoittaa juuri tiettyyn paikkaan. Muista, että sijainti on ainoa asia asuntosijoittamisessa ja siinä koko asunnon ostamisprosessissa, mitä sä et voi myöhemmin muuttaa. Eli sen pitää olla hyvä alusta asti.